Hyvää iltayötä. Kello olisi nytten 12:20 yöllä. Ja nyt tuli niin herkkupala, että varmaan yksi parhaimpia leimikoista, mitä on tullut tehtyä tässä pitkiä aikoihin. Ja mettäomistajakin itse asiassa sitten itse soitti ja sanoi, että jos haluat, niin voitte videoida. Kyllä niitä muutama mettäomistajakin näköjään sitten kattelee, että hyvä. Vesipullo hölskyy tuossa. Joo, tää on tosiaan ihan törkeen hieno. Tuossa on nyt äskösellä kierroksella meinasin tehdä tuon video, mut vettä tuli niin saatanasti, ettei. Muutenkin pimeä, niin mä ajattelin, että en mä sitä nyt tosa tee. Mä ajattelin, että ehdinkö mä parhaimman kohdan tästä niinku tekemään ennen kuin vesisade loppuu. Jäi tähän nyt vielä onneksi ihan hienoa kohtaa. Joo, täällä on siitä nyt on vähän perseestä, että täältä joudutaan jättää nyt männyt. Männyt kaikki nyt pystyy, että tuo kiintiöt paukkuu nyt. Ei tässä nyt enää montaa päivää nyt tarvii kärvistellä, ennen kuin tulee taas uudet kiintiöt tuo. Et mikä tässä nyt tekee vielä sit vähän ärsyttävämmä, että tuo ajokone ei ehdi tulemaan tänne, niin noit mäntyi joudutaan sit kaatelemaan, kun nää kaikki tavarat on täällä sit vielä ajamatta. Katsotaan, kuinka paljon tulee ajokoneelta sanomista. Tietysti risuu. Siinä nyt tulee. Risuu. Siinä nyt tulee tuo pakostikin niitä puitten päällä, mutta siinä ei sit mitään voi. Ja seuraavat työmaat on omilla kotikonnoilla. Tai no ei nyt. No tietysti kotikonnuun siellä, missä mä nykyään asun, eli Ulvilasta. Olisiko 3-4 kilsaa työmatka. Nyt ollaan sitten taas tällä hetkellä tuurikaveri kämppää liki. Silloin lyhyt työmatka on ollut, nyt ei. Menee ihan kivasti. Vaihtuu ne työmaat sen verran paljon välillä tuo. Voi olla, että välillä se ärsyttäisikin tehdä pelkästään kotikonnoilla. Ja varsinkin kun täälpäin nää leimikot nyt on tämmösiä nyt tuolla. Ei voi valittaa. Joo, tossa tuli. Mä ajattelin, että jos mä nyt tässä omia kommelluksia, mitä tässä nyt on vuosien aikana sattunut, niin jatketaan nyt niitä. Tai no, en mä nyt tiedä kommelluksia. Semmosia omia mokia ja näitä nyt.
Eli joo, mulla meni normaalisti, en tiedä onko kuinka monella muulle motokuskille sattunut. Pitkä oloinen kanto, kuinka paljon tossa. Eli teräketju meni vaihtamaan ja sai teräketju vaihdettua ja takas koppiin ja rupesi kattaa puuta tekemään, että oli ei saatana, että oliko se nyt tylsä ketju sitten. Ei muuta kuin kone takas sammuksiin ja katsomaan ja ketju pois ja en tiedä mikä aivopieru tuli, mutta ei siinäkään kohtaa vielä niinku hoksottimet leikannu. Vaihdoin uuden ketju ja toi, no se meni tietysti ihan ei mitään ongelmaa, mut mä rupesin seuraavaksi jossain varastolla varmaan katselemaan, että mikäköhän siinä ketjus mahtoi olla, niin ei siinä ollut mitään muuta vikaa muuta kuin toi. Se oli väärinpäin. Puruhammas väärinpäin. En tiedä onko kuin yleinen vai oliko itse vaan silmät sen verran ristis. No, kyllä niitä on muutama kerran sen jälkeenkin sattunut. Ei siinä. Siinä ei ollut silloin. Ei ollut ensimmäinen ja tuskin viimeinen kerta. Ruotsissa, mä en tiedä onkohan mä se kertonut siellä Ruotti aikoin, kun siellä niitä tuulikaatoja oltiin tekemästä. Niin. Ajettiin peltoa pitki muistaakseni, juu, ajettiin varastolle ja mettäomistaja tulee siinä jossain vaiheessa yötä tai en tiedä oliko mettäomistaja, mutta tuo ainakin nyt se pelloomistaja, niin sanoi, että et ole huomannut, että sä oot vetänyt tuon sähköpaimenpoja tuo poikki. Täällä on nyt parikymmentä lehmää juoksee tuo pitki naapuritontteja ja asfaltteja. Et olis voinut soittaa, jos olisit huomannut. Mä no en oo kyllä huomannut minkäännäköistä tuo satana piuho. Enkä kyllä ollutkaan huomannut, et en tiedä missä kohtaa mä se yli oli ajanut. Et no, kyllä siitäkin selvittiin, ei siinä. Siinä ei ollut sen kummempaa. Mitäköhän muut, onkohan sieltä Ruotsista vielä jotain. Tai no, tietysti on varmaan paljonkin juttuja siitä paikasta, mutta mä en tiedä mitä kaikkea viittii kertoa. Se on sitten vähän eri asia. Joo, no se rengasepisodin mä nyt oon kertonut yhden päivän aikana meni se kolme kertaa sama rengas ajokoneesta. Olis tarvinnut oikein nyt laittaa johonkin paperi ylös, mitä kaikkea nyt höpöttää. Tai kyllä mä sitä nyt ois oikeastaan nyt vähän mietiskellyt tietysti. Tarttee ruvet höpöttää, niin puolet asioista unohtuu. Mä tossa Seppäsen Janne yhden video tänään kuuntelin ja silloin oli ollut pihapuu kaatoi ja silloin oli meinannut käydä ohraset yhden pihapuun kanssa. Mä itse asiassa viikonloppuun kun oli hakkaamassa, niin kävi kans kaataas mettäomistaja naapuripihasta kävin kaataas 3 vai 4
neljä puuta ja no se, siinä ei ollut mitään ongelmaa, se onnistui ihan hyvin, että tota, itteny tulee nyt ainakin vielä toistaiseksi, Janne meinas, että hän ei enää, se ei enää niin tota, pihapuita teille metsuri tuu jeesaamaan. En tiedä tarviikohan itsellä käydä sit sama tyylinen juttu ennen kuin itse lopettaa näiden pihapuitten niin sanottujen ongelmapuitten kaadon. Et ne on kuitenkin aina vähän semmosia metsurijuttuja. Toivotaan nyt, että ei tarvii. Ja kyllä nyt tietysti, jos tarpeeksi pahoja vaan on, niin ei niitä tietysti silloin edes ole sanonut heti kättelyssä, että ei pysty. Et suoraat kädeltä vaan metsuri. Ja nykypäivä metsurit, kun niillä on kaikki verbeet viimeisen päälle ja ne on niitä ongelmapuukaatoja niin paljon tehnyt, niin se on niin vaivaton se touhu. Ja kyllä sit tukki tulee vielä. Itte mitä on, että metsureiden kanssa noita ongelmapuita pihoista ja sähkölinjoja varsin tehnyt, niin se on kyllä uskomattoman hienoa, millaisen saa toimimaan, ettei siinä tarvii paljon ihmetellä, kun kumpikin tietää mitä tekee. Samasta asiasta on ennenkin muutamilla videoilla höpötellyt, mutta se on niin saumaton se yhteistyö silloin, kun ammattimetsurit on asia. Kyllä mä tossa viime syksyä vai kevättä, kun se nyt sit oli. Oliko se kevät? No, oli nyt vittu saatana vaikka keskitalvi. Mutta tota, ainoa kerta kun olen katkassut sähkölinja, niin se oli oikeastaan, ei ollut nyt sama tyylinen kuin Jannella oli tuo. Meni sahaus niin sanotusti vähän niinku yli ekaks kaatosahauksen tai tuo toisen puolta sahat aikaa ja sitten kun rupes kaatosahaus tekee, niin sit se menikin suhahti vähän liian nopeasti, niin itsellä kävi sit taas, kun sähkölinja meni poikki, niin tota, tai ei mennyt ihan poikki, mut se siinä kaatui sit muutama sähkötolppa. Niin tota, tuli niin kauhean puhuri tuulepuuska, että silleen vaan, se vaan lähti. Et siinä ei enää ehtinyt kissaa sanomaan, enää tartti sitä koittaa, ettei se koneen päällä kaadu. Et se lähti niinku ihan täysin 180 astetta väärään suuntaan. Kyllä siinä jumalauta, siinä rupee kyllä sydän lyömään 200, kun sä tajuut sen, että nyt se lähtee päin perse, että se puu kaatuu. Ei mikään kauhean hieno fiilis. Ja on tässä, mitä tässä näitä myrskyjä on jo ollut, niin siinä on kyllä tota, ihan muutama kerran saanut rauhas kaadella, ettei jos kiinnittänyt huomioon siihen myrskyyn millään tavalla, ennen kuin se ensimmäisen kerran meinaa lähteä kaatumaan väärään suuntaan, niin kyllä se sen verran säväyttää ainettua, että yleensä, jos se on vaan mahdollista se kaatosuunnan tai hakkuuuran tekeminen, niin kyllä se yleensä aika hätäiseen sit vaihtuu se ensimmäisen
perkeleen jälkeen, kun se meinaa johonkin päälle tulla. Tänään itse asiassa tää, kun tää on jumalattoman pitkiä nää puutet toi. Tosa tei tota leimikkoa ympäri ja sit rupesin vasta niinku hoksaamaan, kun auto vähän välkähti tuolta valoista. Mä oon, voi vittu. Ja siinä vaiheessa, kun rupesin kaataa, tai puoli jo kaatumassa, niin tuo miljoonaa lähdit syöttämään sitä puuta vaan poispäin sieltä autosta ja nosturin vedät poispäin, niin en tiedä kuinka lähellä se mahto käydä, mutta ei siihen nyt kyllä montaa metriä kyllä ei jäänyt enää. Se oli vielä niin perkulle hyvin piilossakin toi auto tuolla. Auto sit tuo pienen taimikon takan, ettei sitä tahtonut sieltä edes nähdä. Enkä kyllä huomannut tai muistanut yhtään, että se on siinä kohtaa. Et muutama tapaukset tiedän, että on käynyt ihan samalla lailla. On ollut tuo samalla lailla vähän auto jossain katveessa ja sitten kun sinne on isoin puita rojalteltu, niin sit se on tullutkin keskelle hiaseettua. Siinä on vähän aikaa saanut vasaralla naputellettua. Saa siitä vielä jonkin näköisen. No yleensä niistä nyt menee tietysti runkosolmuun. Kenenköhän auto se mahtaa, vai onkohan se jo mennyt lunastukseen, mutta joku auto se oli meidän firmassa, kenellä oli sellainen, että tuo oli kaatunut suoraan tuohon hiasen hytin ja se takaosa palkkien päälle muistaakseni. Ja en tiedä, kulkiko se sen jälkeen, kun ajoi koira. Nyt en tarkoita ponsseja. Joo. Mut joo, täällä on nyt ollut 4,4 mottia nyt isoin. Ja se oli vittu kun vituttaa, kun se olisi vaan tarvinnut siinä vesisateella tehdään, mutta se on niin epäselvää sit sekin. Tarvitsisi olla paremmat vehkeet tähän kuvaamiseen. Tulisi jotain tästä touhusta. Siinä oli semmoinen esiintymä, mistä ei ollut yksikään puu ei ollut alle 2 motin. Ja niitä oli varmaan se, en tiedä mitä siitä mahtoi tulla. Varmaan 4-50 mottia semmoisesta muutama 10 metrin alueella. Eilen aukasi tota rajalinjaa tuolla yhdestä reunasta. Ja oikein tiennyt, että millain se menee. Ja oli vähän semmoinen päivä muutenkin eilen, että vittu kun jollain tavalla ärsytti koko ajan, eikä niinku lähtenyt kyllä sit koko päivän millään tavalla. Ei minkäännäköistä mielenkiintoa. Ja rupes vituttaa, siinä oli vähän puskaa ja sit et tiennyt millaisen raja menee ja ei näkynyt nauhaa ja niin paljon alkoi vituttaa, että lähdin kyllä aika hyvin ajois kotiin, joten eilen tuli kyllä, ei tullut kyllä pitkä päivää. Itsellä on sit semmonen vielä, että sitten kun se alkaa vituttaa, niin sit se alkaa niin paljon vituttaa, että se on aivan sama, vaikka tähänkin kohtaan olisi niinku, mitä nyt tänään on tehnyt, niin olisi niinku pystynyt ihan hyvin tulee tekemään tätä, ettei sitä paskaa olisi tarvinnut tehdä, mutta
Ei, sitten kun se vitutus vaan niin paljon iskee, niin se iskee. Sitten se on aivan turha enää sit ruvettua paikkailemaan. Ei kyllä vitutuskäyrä laskenut niinku millään vaan. Joten lähdin kotiin. Emäntä olisi todennäköisesti todennut tai tokassu, jos sen olisi soittanut sille, tai puhunut sen kanssa puhelimessa, kun mä sanoin, että mä lähden nyt vittuun täällä. Jos olisi siihen aikaan mennyt ilmoittamatta, niin olisi varmaan sanonut, että mitä vittua sinä kotona teet. Joo. Nää on näitä. Välillä on huonoja päiviä, välillä on vähän paskempia päiviä. Mut eilen oli paskapäivä. Joo. Tää oli niinku tämmönen. Lyhykäisyydessään tämmönen video nyt. Tähän hätää ja semmosta. Mä teen vielä, jos nyt vielä hetki aikaa tekisin. Sit lähtis viikonloppu viettoon, kun muksuilla se syysloma, jos niitä kanssa jotain aktiviteettia koittais vähän keksiä, ettei ihan tuu mökkihöperys. Jees, hyvät halloweenit, koska ne sit mahtaa ollakaan. Joo. Jatketaan harjoituksia. Pistäkää kanavaa tilaukseen, jos ei vielä ole. Jes, morro.